はい。Mystinen Eros. Miten voitkin olla noin mystinen? Oletko luottanut kravatin kotiin? Mystinen Eros, huomaan, että olet kammonut hiuksesi taaksepäin. Se on varmaan ihan okei. Mystinen Eros, kuulin, että tapailet lapsenlapsesi poikaystävän kidnappannutta naista. Olet palkannut hänet firmaasi töihin. Hän suunnittelee siellä koruja ja kaikenlaista. Mystinen Eros, miksi silmäsi ovat noin suruisat? Oletko sä itkenyt? Mystinen Eros, miltä se tuntuu, kun Ron Moskin on sarjasta lähtenyt? Oi mystinen Eros, saavut huoneeseen. Saavut huoneeseen kuin kohtaukseen. Otat huoneen haltuun. Kaikki katseet kiinnittyvät sinuun, oi mystinen Eros. Oi mystinen Eros. Sanot hunajaiselle, silkin pehmeäihoiselle rakastajattarelle huoneen nurkauksessa. Voisiko hän millään tehdä sinulle Martinin oliivilla tai oliivitta? Oi mystinen Eros. Vielä koittaa se päivä. Vielä koittaa se aika, kun sinä ja naisesi. Sinä ja naisesi. Sinä ja naisesi. Mystinen Eros, miksi silmäsi ovat noin suruissa? Oletko sä itkenyt? Mystinen Eros, miltä se tuntuu, kun Ron Moskin on sarjasta lähtenyt? Mystinen Eros, sulla on kaikenlaista harmia, kaikenlaista ongelmaa, kaikenlaista vaikeutta. Mutta mä huomaan, että sä oot kasvattanut parran. Se peittää sun heltan, joka roikkuu muuten valtoimena. Se on ikävä. Mystinen Eros, mä ajattelen sua usein. Mennessäni ja myös unissani. Ymmärrätkö sä, kuinka paljon sun elämäsi muistuttaa saippuoperaa? Joka tulee 5:30 maikkarilta. Mystinen Eros, miksi silmäsi ovat noin suusat? Oletko sä itkenyt? Oi mystinen.